Oli mies, mani Gary is coming. Hyvä ja siihen klooniin, vittu kaikki. Tapois. Vittu juu, mihis. Samput on tuolta mäen päältä. Joo, mä koitan ampua. Se näkee. Kaksi ja kaksi. Mitä neljä ainakin. Kolmas. Joo, mä puhun. Niitä on viisi. Kuusi ainakin. Kolme pelennissä. Joo. Edu hitti katoli yks hoppa. Sisäli yksi kaksi on. Sisälti jäi. Kaveri kuoli. Täällä oli launcheri AK. Vieläkin se linna. Tää on fluidit mukaan kans. Perroku. Se jää. Mä laitan sun fullis. Näin ja fullis fullittelen. Ihan sen basiskin. Se jää. Nois. Päästä irti tästä saa. Mä muksun nukkuu. Nyt tuli just online, niin äijät oli online. Mä nousin seisomaan, niin vittu. Äijät lokkasi. Vittu toi turistajat täällä. Just go. Näitä. Joo, on aseet. Tapaan toisen. Tapaan molemmat. Eikä ne jää mukaan pysy. Jep. Jäi.
Äijä sun seinällä loppeella. Yksi jää. Ei. Si shit. Yksi jää. Tää on kyllä. Tapoin sen seinäkossa. Nois. Eiketin kanssa. Tän näkymättömyys viitti. No vittu. Mä menet siipan lainilla. No. 40 kuokan mukaan.